Moi taas. Mulla on tänään rumat vaatteet päällä, koska mä tulin just salilta. Mulla on tämmönen ruma salipaita päällä, mutta on sika hyvä, koska tässä näkyy insane pumppi. Ja mulla oli tänään käsipäivä muutenkin. Ja sitten mulla on verkkari tällaista That's So Embarrassing. Mutta tervetuloa olemaan vaivattomasti tyylikäs. Tänään on tiistai 19.8. Ja mä menen kohta suihkuun. Sitten kun mä oon äänittänyt tän, sen jälkeen mä menen suihkuun. Ja jos se ei vielä tullut selväksi, niin tämähän on siis aika lailla siis ajatuksen virta podcast. Mä harvemmin suunnittelen, mitä mä ehkä mietin sillä, että mitä mä voisin niinku puhua tässä. Ja sitten mä käyn niitä läpi, mutta sitten mä niinku lähden pois raiteilta. Joo, mä otan tässä on tämmönen pussukka, mä otan sen pois taustalta. Joo, tänään taustalla näkyy salikassi. Ja näkyy mun sello myös, koska mä vaihdoin lakanat. Ja toi sellokotelo on mun sängyn vieressä, niin mun piti siirtää sitä lalla. Mulla on myös jotenkin vähän silleen hengitystiet nyt jotenkin kuivat. Tai eilen oli kuivat, tänään ne on vähän semmoiset limaset. Niin sori, jos mä alan tässä jotenkin silleen nieleskelemään todella kova äänisesti. No joo, mitä kuuluu? Itse asiassa älkää vastatko. Kuuluu hyvää tai huonoa tai jotain sieltä väliltä. No joo, mutta siis ehkä nyt pääasiana oli se, että minulla oli eilen ensimmäinen koulupäivä. Hui, kuinka jännää. Niin jännää. No ei se ollut jännää. Menin sinne, olin silleen sick. Mä en tiedä, miksi sitä olisi pitänyt jännittää. Mä tiesin, minne mä oon menossa. Mä tiesin, että se on vaan semmoinen intropäivä, missä näytettiin dia-showta. Eri ihmiset esittäytyivät siellä. Ja mulla oli siellä ihminen, jolla mä pystyin jutella koko päivän tai sellainen niin kuin lyöttäytymään hänen vierellensä, niin I was fine. Joten siitä koulupäivästä ei yhtään siis oikeastaan niin kuin mitään. Mennään perjantain kuule takas, mutta ei siis itse asiassa perjantaina on Musatalolla. Mutta se on, joo, Musatalolla on tilanne sitten perjantaina, sekin on vasta iltapäivän puolella. Joo, ja sitten ensin torstaina on pikkujuttuja ja kaikkea tämmöistä. Tää lähtee tosi hitaasti käyntiin tää yliopistohomma nyt, joten let's see, mitä siitä tulee. Mutta eilen mä menin myös siinä 4 aikoihin menin Tiivistämölle. Siellä oli taas tämän kauden ensimmäinen DJ Academy-tilaisuus Helsingin kaupungin ja Tiivistämön yhteisjärjestys, tai no Tiivistämö on osa Helsingin kaupunkia ja näin poispäin. Mutta olin siellä 1,5 tuntia, se olisi jatkunut 7 asti, mutta mulla oli sen jälkeen kanssa vielä menoa. Ja menin sinne, oli kuule ihan supermukavaa. Oltiin ulkona, siellä oli pöytiä siinä ulkona. Menin vähän sinne soittamaan, sitten mä pääsin vähän niinku, koska mulla on niinku vähän silleen osaamista niinku tommosista DJ-jutuista, niin pääsin toki silleen oppii itse siinä. Mä en ole ikinä soittanut niin ison dekin kanssa, mitä siinä oli. Et siinä oli jopa semmoinen nappula, missä pystyi vääntämään sitä biisivalikoimaa. Ja sitten siellä niillä nappuloilla siinä dekissä itsessään pystyin valitsemaan sen biisin. Et mun ei tarvinnut koskea ollenkaan sen tietokoneeseen. Sepä oli mukavaa. Mutta se tietokone, mikä mulla oli siinä edessä, siinä oli Serato. Mä oon käyttänyt, siis mä oon ehkä käyttänyt Seratoa. Mä en ole varma, mutta mä oon aina käyttänyt Recordboxia, joka on huomattavasti parempi. Ja mä tykkään Recordboxista paljon enemmän. Mutta se dekki, mikä siinä oli, niin siihen yhteensopivana oli vain Serato. Joten se oli joku Pioneer DJ, oliko tonni joku STD. En tiedä, mikä se nimi oli. No ja sillä ei nyt ole varsinaisesti yhtään mitään väliä, että mikä sen nimi oli. No joo, mutta sitten pääsin jubailemaan siinä ihmisten kanssa ja siihen tulee siihen samalle pöydälle yksi niinku just lukion aloittanut tai lukion aloittamassa oleva nuori ihminen siihen ja sitten mä pääsin opastaa sitä kanssa vähän ja sitten siinä oli mua osaavampia ihmisiä opastamassa ja niinku se oli tosi semmoinen kiva tilanne, semmoinen rento, juteltiin ja tällaista ja sitten kaikki vähän niinku niinku opetti ja pääsi oppimaan ja kaikkea tämmöistä. Ja se oli tosi mukava tilanne. Ja odotan, että pääsen ensi viikolla taas uudestaan. Joo. Tää on nyt yhtään flattering, kun mä istun tälleen. Tällaisissa, varsinkaan tämmöisissä vaatteissa. Musta tuntuu, että mun pitäisi vaan niinku silleen olla tälleen koko ajan. Ei mun naamakaan ole nyt kauhean flattering. Tai on ihan sama.
Mä oon kaunis, mä oon uskomattoman kaunis ihminen. Mä myös liikun tosi paljon tällä hetkellä, niin sori, jos tästä tulee jotain rapinaa. Itse asiassa mun pitää lopettaa anteeksi pyytäminen kaikesta. Joo, kaikkea ei tarvitse pyytää anteeksi. Varsinkaan jos esim. Te teette jotain tämmöistä, niin te teette vaikka omaa IG-story, tai te teette omaa podcastia, oma TikTokki. Te ei tarvitse pyytää anteeksi siitä sisällöstä, mitä te teette, ja siitä laadusta, mitä se on, koska se on teidän. Jos joku loukkaantuu siitä, niin whatever. Jos joku on silleen, sä käytit ihan, sä olit liian lähellä mikkiä, sä heilutit itteäsi liikaa tossa nyt, sä teit jotain tyhmää, okei, whatever. Joo. Toskaan nyt ei ollut mitään järkeä. Mutta siis mulla oli, mä sanoin eilen mun TikTokissa, missä mä sain eilen 200 seuraajaa. Amazing. Ja sitten mä tein taas semmoisen kiitos 200 seuraajasta, ja sitten mä sanoin siinä jotain. Mä sanoin, että mä teen tänään tätä podia. Ja sitten mä sanoin, että tänään, anteeksi, oikeasti, jotenkin nenä on nyt jotenkin, there's things in there. Niin, sanoin, että mä käyn läpi listaa, mikä mulla on, joka on asiat, jotka ei kiinnosta mua yhtään. Ja mä löysin sen listan, ja siinä listassa, tässä on siis 4 asiaa tässä listassa. Voisi olla valtavasti enemmän, koska maailmassa on paljon asioita, jotka ei kiinnosta mua, mutta musta tuntuu, että nämä oli niinku silleen top 4 asiaa, mitkä mua ei vaan siis voi vähempää kiinnostaa. Ja aloitetaan vaikka sillä, että Pokemon. Siis mä oon joskus katsonut sitä Pokemon-ohjelmaa siellä lapsena, koska se oli lastenohjelma ja mä olin silleen, okei, katsotaan. Et se ei niinku siis kaikki Pokemon-kortit, se Pokemon-maailma, sori, mulla on äänet päällä. Niinku ei niinku se jotenkin, sillä se on ihan fine, jos muita ihmisiä kiinnostaa. Mä en ota sitä iloa keneltäkään pois, mutta mua ei voisi vähempää kiinnostaa. Ja sit kun niitä on ihan valtavasti, niitä Pokemoneja, niitä on niin hirveästi, sit on niitä kaikkia eri ihmissukupolvia ja niin paljon niitä pelejä, niin mä en pysty. Ja sit seuraava asia, tää mun mielestä menee niinku tähän silleen samaan suoneen, joka on Mario-pelit. Ja mä en toki laske tähän Mario Karttiin, koska se on vaan niinku semmoinen hauska autopeli. That's it. Mutta kaikki ne semmoiset tasohyppely Mario-pelit, mä oon ollut aina niissä ihan todella surkea. Siis mä en tiedä, onko se OG Mario Bros vai mikä se on. Se tosi niinku Nintendo OG. Niin siinä, siis mä en ikin varmaan päässyt. Mä kerran voitin sen ekan maailman, sen ekan linna-osuuden, ja sitten sen jälkeen mä en ole päässyt ikinä pidemmälle. Mä oon jossain ehkä, mä en tiedä, se oli Nintendo DS3 se, missä oli se aavikkomaailma, ja sitten sen jälkeen oli se vähän niinku semmoinen viidakkomaailma ehkä, niin ehkä niitä on joskus ehkä jotenkin pelannut, mutta siis kun mua ei kiinnosta, mä en tiedä siis, okei, jos niistä joku silleen niinku innostuu, mutta kun mä en saa niistä mitään iloa niistä peleistä, ne on jotenkin niin tylsiä ja ärsyttäviä ja siis ei, anteeksi jos joku nyt loukkautuu valtavan kovasti, mutta siis Mario Bros-pelit on siis, en pysty, siis kamalia. Ja siis ei voi niinku kiinnostaa, mua ei ikinä kiinnosta pelata niitä. Jos joku ehdottaa mut pelata, niin mä silleen, ei kiitos. Mä en jaksa, mä en halua. Mulla ei mitään intohimoa tätä kohtaan. Joo. Joo, tarkoitus olla näin negatiivinen, mutta joo. Okei, seuraava asia, mikä mua ei niinku yhtään kiinnosta, on juokseminen. Sillä niinku hölkkääminen, juokseminen harrastuksena. En nyt sillä tarkoita niinku pakoon juoksemista jostain vaarasta, vaan siis niinku juokseminen harrastuksena. Siis mä oon niin monta kertaa elämässäni yrittänyt sillä, että hei nyt mä innostun juoksemisesta ja niinku mä alan harrastaa sitä ja mä oon joskus niinku silleen pysynytkin sen parissa pidempään kuin viikon ja pari, mutta kun se on vaan niin kamalaa, se on tylsää, mä en saa siitä mitään irti, siis mä en ole ikinä kokenut semmoista runner's high, semmoista, ja niin kun, jos pitää jotain aerobista kuntoilua tehdä, niin mä teen sen mieluummin missä tahansa muussa muodossa kuin juoksemisen muodossa. Se ei vaan niin kuin, ei nappaa. Joo, niin kuin kävelykin on niin paljon parempaa. Mä rakastan kävelyä.
juoksemisessa musta tuntuu, että mä vaan niinku oon, jos mä oon juoksija, niin mä oon automaattisesti kusipää. Mä niinku automaattisesti liityn johonkin ultra running clubiin. Ja jos on jotenkin semmonen niinku, pyydätkö mua juoksemaan? Ei kiinnosta, en tuu. No, en tuu. Okei, ja sit mulla on vielä yksi asia mun ei kiinnosta listalla, ja se on IBE. Mua ei kiinnosta IBE ollenkaan. Mä en tiedä, miksi se on niin iso juttu. Mä en halua niinku heittää silleen, mutta niinku se musiikki, se, että se on jotenkin mysteerinen henkilö tai jotain hullu ihminen tai whatever. Okei. Täysin välinpitämätön olen tämän asian suhteen. Niinku whatever. Okei. IBE oli blokeille. Okei. Se whatever. Ei kiinnosta. Niin mä voisin tähän niinku sellaisen artistikategoriaan kyllä niinku alkaa sitten oikeasti lisää niinku muitakin artisteja. Lauri Haav ei siis voi vähempää kiinnostaa. Musta tuntuu, että monet tämmöiset jotenkin tämmöiset tässä suonnessa olevat miesartistit, niinku Jaakko Kulta, Ares, mä en tiedä siis, ei kiinnosta yhtään, en haluaisi kuunnella yhtäkään biisiä varsinaisesti nyt. Ne ei jotenkin siis ei lähde. Ei kiinnosta, joo. Joo, ei. Tästä voi tulla tämmönen yleinen niinku yleinen tämmönen viha. Toi ei ole nyt viha siis vihaosio missään nimessä, ei mikään tommonen niinku dissausosio. Mua vaan noi asiat ei silleen niinku, ne ei sytytä mua. Mä sanoisin silleen, anteeksi nyt mun pitää tehdä. Joo, mulla on siis oikeasti jotain tuolla. Hei, mä voisin ottaa mun vesipullon. Wait. Koska se on tässä mun vieressä. Tää mun kassissa. Siinä on myös, jos te katsotte videolta, niin siinä on myös kiinni Venaa. Joo, mä sain sen auki. Mä tarvitsin 2 kättä siihen. Siinä on kiinni myös tommonen koirapussukka. Koska siellä on, mä käytän salilla siis mun kaappiin semmoista niinku lukkoa, missä on avain. Joo. Se on sit siellä, se avain, sillä aikaa kun mä treenaan. Joo, mua siis ei myöskään kiinnosta yhtään editoida tätä. Et mä en leikkaa mitään nyt osioita tosta pois. Ei se mua oikeesti ärsyttää, että mä oon täällä niinku tälleen nää verkkarit jalasta, että ei nyt yhtään. Mä voisin ottaa nää pois, mulla on täällä alla shortsit. Mut whatever. Mä voin seuraavaan jaksoon ehkä pukeutua tyylikkäämmin. Mut katsotaan sit myöhemmin. No joo, missä me oltiin? Mietittiin sitä, että en halunnut niinku tehdä tästä mitään valitusjaksoa. Mä voin tehdä tästä vielä valitusjakson ehdottomasti. Valitusjakso, sehän olisi valtavan hyvä asia. Koska mulla on listoja. Mä just repäsin mun muistiinpanoista eteen listan, joka on asioita, joita vihaan. Ja tää lista on just semmonen niinku asioita, jotka ei nyt ole silleen niinku murha, sota, niinku tämmönen, niinku tommoset asiat, mitä silleen olettaisin, että valtaosa ihmisistä vihaa automaattisesti. Asioita, jotka menee hyvin ihmisluonnetta ja moraalia vastaan. Mutta on niinku silleen, tässä on esimerkki lautapelit. Mä vihaan lautapelejä. Mitä niin hyvää on lautapeleissä? Ne säännöt on vaan aivan liian turhan vaikeita ja sille sekavia. Siis jos joku yrittää selittää mulle minkään lautapelin ohjeita, mulla menee niinku silleen, siis mä en siis saa siitä yhtään selvää. Vaikka pelattaisiin esimerkkikierros, vaikka annettaisiin esimerkki, mä en ymmärrä. Mä en ymmärrä yksinkertaisesti lautapelejä. Ja ne on aina jotenkin kamalan hankalia. Mä en tiedä, miksi niistä pitää tehdä niin vaikeita. Voidaanko pelata siis niin kuin helppoja pelejä? Ja sit, en mä tiedä, ne on vaan jotenkin ärsyttäviä.
Ja sitten jotenkin myös, en mä nyt halua niinku sillä sanoa, koska mä tiedän ihmisiä, jotka pitää lautapeleistä, mutta usein ihmiset, jotka rakastaa lautapelejä, niin ne ei myöskään musta tuntuu, että meillä ei kemiat kohtaa, pakko sanoa. Jotenkin lautapelit ovat, joo. Taas niinku, jos joku loukkaantuu, tai jos joku on silleen, että hei, mä pidän lautapeleistä, niin pitäkää niistä. Rakastakaa lautapelejä. Tehkää ihan mitä te haluatte. Mutta siis mä en halua. Siis, jos mut kutsutaankin lautapeli-iltaan, niin mä tuun sinne niinku lähinnä sille niinku keskustelemaan ja olemaan tämmönen seura-ihminen. Mä en tuu sinne sen pelaamisen ilon takia. En missään nimessä. Mä vaan tuun kohteliaisuudesta. Koska mä en halua pelaa lautapelejä. Lautapelit on siis roskatoimintaa mielestäni. Voidaan tehdä ihan mitä tahansa muuta paitsi lautapelejä. Voidaan mennä metsästää fasaaneja. Voin tulla. Voidaan mennä graffitoimaan eduskuntatalo. Joo, mennään mieluummin kuin lautapelejä. Okei, itse asiassa ei. Mä en uskalla tehdä mitään rikollista. Joo. Mutta näitä esimerkkejä on. Mennään geokätköilemään. Okei, joo. Mä en varmaan tykkäisi myöskään geokätköilystä. Sekin on semmoinen nörttijuttu. Ja, anteeksi, mä olen nörtti. Mä olen hyvin nörtti, mutta mä en ole geokätköily lautapelinörtti. Sitä mä en oo. Semmonen mä en oo. Joo. Mä oon nörtti kaikilla muilla tasoilla, mutta en tolla tasolla. Joo. Okei, käydään tää lista läpi, koska musta on mulle mitään muuta niin keskusteltavaa tässä varsinaisesti. Niin miksi ei käydä sitä listaa läpi? Ja sitten tämän jakson nimeksi voi tulla joku asioita, joita vihaan. Tai ei, se pitää olla jotenkin enemmän provosoiva, jotenkin silleen niin kuin insert asia ja vihaan. Tai vihaan insert nimi tai jotain, ihan sama. Joo, mä annan tämän jakson nimeksi vihaan Ibeä. Vaikka mä en häntä vihaa, mä en vaan välitä hänestä. Joo, ja sit kaikki sillä, oh my god, tää tyyppi vihaa Ibeä, what the fuck, at Ibe, tuu kattoo. Langeta psykoosisi tämän ihmisen päälle. Joo, ei. Joo, mä voin antaa, itse asiassa mä annan tämän jakson nimeksi vihaan Ibeä. Ja sit kaikki ihmiset kuuntelee tätä silleen, ja on silleen, wow, toi tyyppi ei vihaakaan Ibeä, se ei vaan silleen välitä siitä. Sitten on silleen, okei, tää oli clickbaittia. Joo, pitää alkaa siis vaan provosoimaan ihmisiä jatkuvasti. Se on miten sä saat huomiota tämän päivän maailmassa. Ja huomio on rahaa. Huomio on valuuttaa nykypäivänä. Okei, jatketaan listan parissa. Anteeksi. Okei, lautapelit oli asia, mitä mä vihaan. Toisenakin Ticketmaster. Ticketmaster on pohjasakkaa. Ticketmaster on kamala asia. Mä en ole ikin pitänyt Ticketmasterista. Ja tää silleen solidifioitui kevät-talvella, kun Lady Gagan Mayhem Ball liput tuli myyntiin. Ja ei saatu kuule lippuja. Ei saatu lippuja. Ei saatu Tukholmaan mihinkään ilta, ei saatu Berliiniin, ei saatu minnekään Eurooppaan lippuja. Ja Ticketmasterissa se on vaan niinku jotenkin silleen, se systeemi on kamala. Se dynaaminen hinnoittelu, what the fuck, ei pitäisi olla tommosta. Ja sitten se, että jengi menee sieltä ja ostaa kasan niitä lippuja ja sitten ne pystyy jälleen myymään niitä moninkertaisella hinnalla. Joo. Ticketmaster pitäisi polttaa alas. Näin minä sanon. Sitten mä vihaan Snapchatia. Snapchat on kamalin sosiaalinen sen median alusta, mitä mä oon koskaan käyttänyt elämässäni. Ja huomioikaa, mä en oo esim. Käyttänyt jotain 4chania tai jotain tämmöstä. Niin, en tiedä. No, siis Snapchatin se etusivu, siis sehän on vaan täynnä niin kuin oikeasti siis kamalia rikkaita ihmisiä ja feikki-uutisia. Okei, jos mä nyt avaan Snapchatin, niin tässä on tyhmiä meemisivustoja. No suomalaisia jotain silleen somettajia, ne nyt ei ole silleen niinku kamalia rikkaita ihmisiä, mitä mä sanoisin nyt.
Supreme Paddy. Niinku kukaan ei halua nähdä tätä. Ja siis kun tää on vaan siis niinku, siis sä et saa ikin katsottua jotain Jeffree Starin Snappi-storia loppuun, koska siellä on siis niinku monta sataa kuvaa ja videota kerralla. Mä en halua katsoa, siis tää on ihan kamalaa settiä. Siis täällä on näitä niinku uutiskanavia. Ja koska ne on vaan siis myös clickbaittiä, ja ne on siis kyllä te tajutte, jos te olette mennyt ikin katsoa Snapin tätä etusivua, tätä tarinat-osiota, niin siis tää on pelkkää roskaa. Siis. Ja sit kun tää näin ikin päivity, tää ehdottaa joka päivä mulle tätä Steve O, Why My Voice is So Messed Up. Mä en halua katsoa sitä. Mä en halua katsoa Baby Gronk, Lil Pump, Jojo Siwa, joo, Kayla Tucker. Mä en halua katsoa näitä. Mä en halua katsoa yhdenkään Kardashian Jennerin Snappi-storia. Sitten kun musta tuntuu, että on vaan niinku silleen jengi vaan promoo kyseenalaisia asioita myöskin täällä. Siis mä en ja siis tää on myös, Snappi on ihan kamala viestittelyn suhteen. Siis tuolla on ihan kamala viestitellä. Mä en tykkää siitä yhtään. Ja ainoa, mä poistan siis Snapin, jos siellä ei olisi ihmisten niinku Snappi-storia, mitä mä haluaisin katsoa. Joo. Sitten tässä on myös se, että Snappi koko ajan ehdottaa niinku kavereita. Ja sitten ne on vaan silleen, miksi mä addaisin tämän ihmisen. Mä en tiedä tätä ihmistä. Tää ei ole mikään mun kaverin kaveri, tuttu. Tai sitten tämän käyttäjänimi on ... Tämän käyttäjänimi on joku emoji, sille ei ole mitään sen omaa nimeä siinä käyttäjänimellä. Miksi mä addaisin jonkun random ass ihmisen? I can't do this. Fucking hate this app oikeesti. Oikeesti roskaa. Täyttää roskaa. Ja sit se on niin paljon mainoksia. Ihan kuin joka paikka olisi nykyään täällä mainoksia. Instagram ja TikTok ja nää. Mut kamalaa. Okei. Seuraavaksi toinen keltainen asia. Banaani. Mut ei banaanit. Mä tykkään banaaneista. Vaan kun sä kuorit sen, siitä tulee niitä matoja. Niin sanotut banaanimadot. Mut ne on niinku niitä semmosia. Mä en tiedä mitä ne on, mut kyllä te tajutte. Kun sä kuorit banaania ja sit siitä irtoaa semmosia hyytyviä. Semmosia niinku lankoja, ohuita semmosia. Siis aivan kamalaa. Ja mä oon nähnyt, kun jengi vaan silleen syö niitä. Ilman niinku mitään semmoista ajatusta enempää siitä, että hei mä nyt syön tämmösen. Ne vaan syö ne. Sama jos ihmiset, jotka avaa jogurtteja, sit siinä on vähän sitä nestettä keräytynyt päällä ja ne ei kaada sitä nestettä pois, vaan ne syö sen nesteen. Tois vähän niin kuin söisit sen tai joisit sen niin kuin ketsuppinesteen. Ew, what the fuck. Maailmassa on sairasta porukkaa. Niin paljon sairaita ihmisiä, jotka suostuu tekemään tämmöisiä asioita. Tai ne ei ajattele, että ne tekee näitä asioita, ne vaan tekee ne. Siis mä oon sanaton. Miten kukaan voi tässä maailmassa olla noin välinpitämätön oman terveytensä, oman henkisen terveytensä suhteen? Ei. Okei. Seuraava kohta. Se kun jengi alkaa pätemään TikTok-kommenteissa. Tämä on hyvin yleinen ilmiö, että ihmisten täytyy kommentoida jokaiseen asiaan jotakin. Siis mua nyt ei henkilökohtaisesti haittaa ollenkaan, kun ihmiset kommentoi tyhmiä asioita mun TikTok-videoihin, koska silleen mä ymmärrän, te olette joko hyvin nuoria ihmisiä, lapsia, työttömiä tai sitten vaan muuten silleen niinku ärsyttäviä.
ärsyttäviä ihmisiä, joilla ei ole muuta tekemistä kuin muiden TikTok-videoihin kommentoiminen. Niin mua nyt ei henkilökohtaisesti haittaa se, että jengi kommentoi tyhmiä asioita mun TikTok-videoihin, mutta siis niinku, mä haluaisin vaan niinku kannustaa ihmisiä siihen, että joka ikinen asia ei tarvitse sinun mielipidettäsi, joka ikinen asia ei tarvitse sinun reaktiotasi. Joskus on hyvä vain ottaa askel taaksepäin, sulkea silmät ja ottaa syvä hengitys sisään ja ulos. Ja sitten olla sanomatta mitään. Mä ymmärrän, että on ihanaa jakaa omia mielipiteitä ja on ihanaa antaa muiden ihmisten tietää, mitä mieltä sinä olet asiasta, koska mä jaan tässä koko ajan mun ajatuksia. Mä jaan asioita, mitä mä vihaan tällä hetkellä. Mä jaan vahvasti mun mielipiteet. Mä jaan rakastaa esimerkiksi musiikkia ja tämmöisiä asioita, mistä mä pidän itse kovasti. Ja niin kuin jakaa mun mielipiteet maailmalle. Mutta sentään mä en mene tekemään niitä asioita muiden ihmisten somesisältöön. Ainakaan sillä niin kuin negatiivisessa mielessä. Mun mielestä se oli kauhean ihanaa, kun mä tein sen karkkivideon, missä mä vaan näytin jotain sillä niin kuin, mun suosikki-irtokarkkeja. Sitten ihmiset kommentoi siellä niin kuin jotain sillä, että mäkin tykkään noista ja silleen, mä en tykkää noista niin paljon, mutta niinku tästä mä tykkään, bla bla bla. Mutta sitten siellä oli semmosia, no ei kyllä tässä pussissa mun ollut mitään suosikkeja. Okei, whatever, joo. Siis mä en muista niitä kommentteja, siis sinne tulee aika paljon niitä, mutta toi nyt ei ollut mikään niinku pahimpia esimerkkejä, mitä on olemassa, koska siis sentään siellä ei ole mitään semmosia, oot ruma, kommentteja. TB yksi päivä, kun joku kommentoi, siis joku suomalainen sanoi mulle Robloxissa, oot läski. Okei. Me pelattiin Dress to Impress. Me ollaan kaikki skinny as hell in there. Siis Robloxissa Dress to Impress voi olla vaan tikkulaiha. Sä et tiedä, mitä mä näytän oikeassa elämässä. Joo, mä vaan kommentoin sille, tai laitoin sille takaisin chatissa, että okei. Joo, koska älä anna ihmiselle tuommoista valtaa. Älä olla puolustelee, älä olla sille kommentoimaan takaisin mitään semmoista, niin kuin, että ite oot läski. Ei, jos joku alkaa kommentoimaan sulle jotain tuommoista shaibaa, niin älä missään nimessä. Sitten mä en myöskään tykkää niistä semmosista ihmisistä, tai ei. Mä en tykkää niistä semmoisista reaktioista. Jos joku kommentoi vihakommentin, ja sitten ne, jotka kommentoi sellaisen pitkän tekstin siihen perään, niin tää on semmoista tosi rakkauden täyteistä. Sitten sille, no, toivon, että vietät ihanan päivän, Jari, YT Noora. Noikin on mun mielestä sit silleen, niinku, sä kuitenkin annat sille jonkun reaktion sille vihakommentoijalle takaisin. Mitäs ne on pääasiassa, mitä ne ihmiset aina hakee? Niin jos vaan ei vastaa mitään, tai vaan vastaa, että ok. Just vaan niinku ok, piste. Mun mielestä toi niinku paras reaktio kaikkiin tommosiin niinku inhottaviin kommentteihin, mitä ihmiset antaa tuolla ympäri internettiä. Koska sit sä vaan annat semmosen neutraalin, niinku, viesti on vastaanotettu, mutta mä en kerro sulle, mitä mieltä mä oon tästä sun kommentista. Niin, mun mielestä toi, en mä tiedä, mun mielestä toi on hyvä idea. Tai ainakin, mitä mä suosittelisin tekemään, jos saa jonkun tommosen kommentin. No joo, nyt taas lähdettiin niinku pois asiasta. Mutta joo, mä en tykkää siitä, kun jengi alkaa pätemään TikTok-kommenteissa. Yrittää alkaa selittää. Siis mä koen pahaa oloa ihmisten puolesta, jotka tekee ruokasisältöä jossain TikTokissa tai Instagramissa, koska siis heidän kommenteissaan on aina niitä ihmisiä, että itse tekisin eri lailla. Minun mielestäni tuo liha täytyy pestä 35 asteen lämpöisessä maidossa ennen niinku paistamista. Okei. Niinku ruokasisältö on pahinta tuommoisessa suhteessa. Siellä jengi alkaa pätemään siellä kommenteissa aina sanomaan, että kyllä se maito pitää niinku valmistaa näin. Ja kyllä pitää kananmunat sillä niinku
murskata siis pihalta löydetyllä kivellä, että ne voi, ja kananmunat pitää laittaa kuorineen sinne, no nyt oli todella sekavia ajatuksia tossa, mutta please. Mä ymmärrän, että meillä on kaikilla meidän oma tapa laittaa ruokaa. Ja ihmisellä on omat mielipiteet siitä, että miten se spagetti bolognese pitää valmistaa. Mutta jos joku jakaa reseptin internetissä tai jonkun niinku ajatuksen ruoasta tai jonkun niinku esittelee omaa ruokansa, niin ottakaa se vaan vastaan ja sitä ei tarvitse mennä aina kommentoimaan. Kuten aikaisemmin sanoin, kaikki asiat eivät tarvitse reaktiota, kaikki asiat eivät tarvitse sinun mielipidettäsi. Seuraava kohta. Asioita, joita vihaan. Käytetyt laastarit. Simppeli asia. Ymmärrätte kyllä. Käytetyt laastarit. En lähde semmoiseen. Asioita, joita vihaan. Fyysinen komedia. Fyysinen komedia ei... Mä jouduin viime keväänä tekemään sitä yhden kouluasian yhteydessä. Se ei ollut yhtään mun juttu. Mä tiesin jo aikaisemmin, että tämä ei niinku lähde yhtään multa. Niinku fyysisellä komedialla, jos niinku mietitään, niin tarkoitan semmoista erityisesti mykkäelokuva-aikoina käytettyä tapaa näytellä. Koska ei ollut ääntä, niin silloin piti käyttää kehonkieltä. Ja silloin tehtiin kaikki tosi silleen niin kuin isosti ja valtavasti ja silleen tosi niin kuin animoidusti. Ja oltiin silleen niin kuin ja tällaista. Ja se näkyy edelleen tosi paljon niin kuin teatterissa, koska teatteri on live-esitys, jota ihmiset katsovat myös kaukaa jostain parvelta ja kaikki tunteet pitää näkyä. Ja se on täysin ymmärrettävä, mutta semmoinen niin kuin semmoinen koominen, fyysinen komedia ei ole mun mielestä koskaan hauskaa, jos ei se sovi semmoiseen tilanteeseen, missä se voisi olla niin kuin hauskaa. Kuten teatteri. Teatterille mä annan, kyllä, saatte tehdä sitä, koska sinne se sopii, sinne se kuuluu. Mut sit kanssa semmoinen niinku, mua jotenkin, ei. Mä en halua tehdä sitä itse. Mua jotenkin niinku vähän ärsyttää se. Ja mä en, niinku fyysinen komedia, mä en sillään, mun mielestä se ei ole hauskaa, koska siitä mulla pääosin tulee mieleen niinku semmoista Lele Pons niinku vain ja Instagram-ajan semmoiset kaksoisleuka ja hauska naama mieleen. En pidä siitä. Mutta jos puhutaan sille niinku fyysistä komediasta televisiossa, niin sanon, että Caitlin Olsen It's Always Sunny in Philadelphiassa tekee sen tosi hyvin, koska hän tekee sen hyvin TV-tavalla ja hän tekee sen ammattimaisesti ja osaavasti ja näin. Siinä on hyvä esimerkki teille. Ja hän ei tee sitä koko ajan ja liioitellusti ja se sopii hänen hahmolleen. Niin rajoitetusti, kiitos. Sitten ehkä 1 tai 2 asiaa vielä. Okei, paradoksimuseot. Sitten nämä tämmöiset Ripley-museot, ennätysmuseot, kaikki tämmöiset niinku museot, kaikki tommoset museot, siis kaikki paradoksimuseot. Musta tuntuu, että ne on vaan enemmän sitä varten, että jengi menee sinne ottamaan Instagram-kuvia. Mä en kutsuisi niitä museoiksi, koska mitä sä opit siellä? Ehkä jossain niin kuin ennätysmuseossa opit jotain sillä, että tässä on maailman pisin ihminen verrattuna normaalipituiseen ruotsalaiseen mieheen, keskiarvoltaan pituiseen ruotsalaiseen miehen, Mutta mun mielestä mä en ole muutenkaan iso museofani, koska mä väsyn usein museossa ollessani ja mä en jaksa hirveästi lukea niitä asioita siellä, jos se ei ole niin kuin varsinaisesti mua kiinnostava aihealue. Mä en ole iso museoihminen, mutta mä en kyllä haluaisi mennä mihinkään. Sitten ne kanssa semmoista tosi niin kuin Los Angeles-tyyliset, niin semmoista jäätelömuseo, Museum of Ice Cream. Mutta se ei ole mikään museo, missä kerrotaan jäätelöstä. Se on vaan niin kuin museo, missä on värejä, paikkoja, jossa ottaa kuvia ja sillä tämmöistä. Se ei ole museo. Mä vihaan semmosia. Ja se on kyllä paradoksimuseot.
Kaikki tämmöiset illuusiomuseot. En tykkää. Laittakaa pois. Lopettakaa. Laittakaa kiinni. Välittömästi. Heippa. Mä en tiedä, pitäisikö mun sanoa tää yksi vika-asia. Kuinka paljon me ollaan? 35 minuuttia. Okei. Ehkä mä sanon tämän asian vielä. Ja sitten mä lopetan tämän heti, kun mä sanon tämän. Asiat, joita mä vihaan. Viimeinen asia. Low key, high key, neurotyypilliset ihmiset. Heippa.